Moi! Eli mä oon Mr. Anders 496 ja nyt me pelataan Minecraft PEtä. Ihan paras peli. Ja mä oon jo vähän pelaillut tätä. Ja mun ekas videossa mä en nyt puhunut, kun mä en jaksanut puhua. Ja me pelattiin siinä mun kaverin kanssa, niin nyt mä tein tällaisen mun ensimmäisen, missä mä puhun. Niin eli älkää laittako kommentteihin mitään pahaa, koska jos mä vähän puhun oudosti. Ja se mun kaveri nyt ei ole täällä. Niin. Eli nyt vaan pelaillaan. Mä en puhu tässä videossa ehkä niin hirveän paljon, tai sitten mä puhun. Mä en oikein itekään tiedä. Niin ehkä mä en puhu tai ehkä mä puhun. Niin kuin, että mä puhu paljon. Mutta kyllä mä ehkä puhun. Mä en tiedä. Me etittiin mun kaverin kanssa täällä jo vähän timanttia ja kaikkea. Ei löytynyt timanttia, mutta kaikkea muuta. Eikä kultaakaan kyllä. Mutta niinku rautaa ja hiiltä. Ihan tarvittavat tavarat. Niin, siinähän mulla 5 hiiltä, niin meillä on aika paljon hiiltä jo tässä. Mä voin kohta näyttää, kun mä tulen tästä kaivoksesta. Aletaan kaivaa vaikka tästä. Katsotaan, löytyisikö mitään. Pitää vähän odottaa. Ei täällä taida olla mitään. Pari kiveä ainakin otin. Niin käydään nyt tuolla kotona, niin mä näytän paljon. Mulla on noita hiiliä. Ja katsotaan samalla paljon noita rautaa. Ja mä joudun nyt kuvaamaan kännykällä niin kuin iPadiin, koska mulla ei ole mitään screen recorderia tai sellaista muuta vastaavaa, mikä kuvaa suoraan näyttöön. Niin, sen mä teen sitten tällaisen. Ei ole parempaakaan ideaa. Mä tein vähän kauppaa tätä pikku kylä. Niin käydäs kattoo nyt mun hiilet. Jos tässä ei ole yhtään. Oliko se tuolla täällä? Ei täällä. Tässä onkin 59. No, on täällä hiiltä. 35. Noin. Eli tää taisi olla mun video. Laittakaa vähän tilauksia. Ja tää on sitten tässä niinku, että moikka moi!